tavallaan sanotaan avainnet. Kuule vaan, voidaanko ottaa suoraan vastaan ja todistajia kuulemaan. Käräjätuomari Esko Hohti Lapin käräjäoikeudessa Sodankylän kansliassa. Välituomion perustelut ovat seuraavat. Vastaaja on myöntänyt syyttäjän teon kuvauksen mukaiset menettelyt oikeiksi seuraavilla poikkeuksilla. Vastaajan varsinainen tarkoitus on puukottaa. Vastaajan tarkoitus ei ole ollut tappaa. Vastaaja on mieltänyt mahdolliseksi uhrin kuoleman, minkä takia tappo on myönnetty. Syytteessä mainitut 15 pistovammaa eivät välttämättä ole kaikki aiheutuneet myönneistä. Todisteena esitetystä hätäkeskuspuhelun tallenteesta ilmenee vastaajan soittaneen hätäkeskukseen ilmoittaneen puukottaneensa yhtä rottaa Utsjoen koulukeskuksessa. Vastaaja oli lausunut hätäkeskukselle muun muassa, tulkaa äkkiä ennen kuin se kuolee pois, ja mut kuitenkin vangitaan varmaan suoraan joko törkeästä pahoinpitelystä tai jostain epäiltynä. Sekä on ollut ongelmia alusta asti, jostain syystä mä sain tänään päähän toimia tällä tavalla. Siihen, mikä merkitys kutanikaasun imppaamisella tässä asiassa on katsottava olleen käräjäoikeus ottaa kantaa mielentilatutkimuksen valmistuttua. Vastaajan on edellä todettu menetellen rangaistavaksi säädettyjä tavalla, josta seuraa ankarampi rangaistus kuin oikeuskaari 17-luvun 51 kohta edellyttää. Vastaajan mielentilan tutkiminen on perusteltua ottaen huomioon tekojen luonne sekä vastaajan esitutkintakertomuksesta ilmenevät vastaajan mielenterveyteen liittyvät seikat. Käräjäoikeus ottaa asian uudelleen käsiteltäväksi myöhemmin määrittävänä ajankohtana mielentilatutkimuksen tultua suoritetuksi. Tällöin käräjäoikeus ratkaisee sen, mihin rikoksiin vastaaja on syyllistynyt, ottaa kantaa siihen, onko teko tehty vakaasti harkiten tai erityisen raaalla tavalla, sekä siihen, onko tekoa kokonaisuutena arvostellen pidettävä törkeänä. Me määrätään välituomion lopputulos huomioon ottaen pidettäväksi edelleen vangittuna. Joo, mä olen Lapin oikeusoputoimiston johtava julkinen oikeusavustaja Jussi Laurama ja olen täällä tämän uhrin vanhempien sisarusten avustajana. Se nyt on oikeuden päätös. Itse olisin ollut asiassa toista mieltä ja että mehän olemme syytteen kanssa eri linjoilla siitä, että onko tämä nimiketappo vai murha. Uhrilta vietiin noin teoreettisella laskelmalla 70 vuotta elinaikaa. Olen Kihlakylän syyttäjä Anita Haapakoski Lapin syyttäjävirastosta Sodankylän palvelutoimistosta. Se ei ole niin kuin epätavallista, että syyttäjällä on erilainen syyte kuin asianomistajalla. Että asianomistajalla on oma syyteoikeus. Eli hän voi katsoa, määritellä niin kuin teon toisella tavalla kuin syyttäjä. Teko ei täytä murhan tunnusmerkistöä, joka edellyttää erityistä raakuutta tai vakaata harkintaa.